Moikka! Tervetuloa katsomaan, kun mä valmistan kahvia Cuppin protokollan mukaan, samalla kun mä kerron vähän, mitkä asiat vaikuttaa kahvin makuun. Sä oot joskus saattanut katsoa kahvipakettia ja siinä on lukenut Natural, Brazil, Yellow Bourbon, 1100 metriä, 84 pistettä, Light Roasted, ja oot saattanut miettiä, mitä nämä asiat kertoo, onko ne olennaisia kahvin maun kannalta. Kahvin makuun vaikuttaa tosi moni tekijä, kuten alkuperämaa, onko se kasvanut Brasiliassa tai Kolumbiassa, sekä lajike, onko se Arabica robusta ja mikä Arabican alalajike, kuten Yellow Bourbon, myöskin kasvatusolosuhteet ja viljelykäytännöt, kuten onko se kasvanut 1100 metrin korkeudella merenpinnasta, varjossa vai auringossa lähempänä merenpintaa. Kahvi on marja, jonka sisällä on tavallisesti 2 siementä eli papua. Kahvi voidaan prosessoida eri tavoin, mikä valmistelee niitä kahvipapuja paahtoa varten. Natural eli aurinkokuivatettu on yleisin menetelmä. Sertifioidut laadunarvioijat pisteyttää kahvia aistinvaraisesti, mikä kertoo minkä laatuinen kahvi on. Jos se on saanut yli 80 pistettä, se on laatuluokiteltu erikoiskahviksi. Kaikki nämä asiat vaikuttaa kahvin makujen esiasteisiin, joiden lopputulokseen voidaan vaikuttaa merkittävästi paahtoprosessilla. Vaaleammat tai keskipahtotekahvit korostaa sen luontaisia makuja, kun taas tummemmissa on enemmän paahteisia ja karamellisoituja sävyjä. Millaisista kahveista sä tykkäät?